kiitän omasta puolestani vieläkin tästäkin kirjasta ja ole hyvä. Kiitos Jaana. Jaana mainitsi tuossa, että 2 vuotta sitten ilmestyi ensimmäinen tähän strategiseen oppimiseen liittyvä kirja ja näin kävi ja sen jälkeen näitä tuli 3 tavallaan tuo trilogia täyteen ja nyt sitten tämä työkirja, eikä tämä ei tule tähänkään nyt loppumaan, mä voin siitä jonkun sanoa. Tietysti voi kysyä, että onko se nyt jotain järkeä, että kuka kirjoittaa reilus 2 vuodessa 4 kirjaa, mutta ehkä puolustukseksi nyt se, että mä en ole näitä teemoja niin kuin tässä ihan viime aikoina keksinyt. Kyllä tässä on niin kuin semmoinen pitkä rupeama, erinäköisiä tehtäviä ollut tuolla taustalla ja jotenkin aina niin on huomannut, että jo silloin aikanaan, kun olin niin kuin palkkajohtajan hommissa, niin tietyt asiat kiinnosti kovasti ja ehkä enemmän kuin ehkä jollain on kollegoilla. Esimerkiksi se, että jotenkin tajus ihan alusta pitäen, että ihmisistähän tämä kaikki on niin kuin kiinni, että ei sieltä niin kuin johdosta käsin pystytä kaikkea saamaan niin kuin aikaa. Jos se ihmiset lähde mukaan, jos siinä on mukava olla, jos siinä on motivaatio, osaamista, halua oppia tai semmoista mahdollisuutta oppia, niin aika vaikeaksi menee asiat. Ja tämmöiset varhaiset kokemukset on kyllä sitten vaikuttanut siihen, että minkä takia nyt ihan taitaa olla todistettavasti, että tämän ainakin strategisen oppimisen 3 ensimmäistä kirjaa, nyt tämä 4. on mun kirjoittamia tässä maassa. Maailmasta löytyy kyllä, niin kuin tällä, jos sama sanaparin ottaa englannin kielellä, niin löytyy jonkin verran kirjallisuutta, mitä sitten itse mitä niin kuin niiden sisältö voi olla sitten, en ota siihen nyt aina kantaa. Tämä työkirja on kyllä aika lailla erilainen kuin nämä 3 ensimmäistä. Ja mä oon jotenkin ajatellut sillä tavalla, että tässähän mulla nokan allakin on tämä Relevant onnistuta oppimalla. Se oli se 2020 alussa, sitten 2021 keväällä oli tämä oppimisen johtaja CLO ja sitten tämä strateginen oppiminen viime vuoden lopulla. Niin näitä 3 kirjaa tavallaan yhdistää ehkä sellainen juttu, että myönnän kirjoittaneeni ne ehkä tämmöisille enemmän niin kuin ammattikehittäjille, johdolle, semmoisille henkilöstön kehittäjille, tämmöisille niin kuin kehittämisen ammattilaisille. Ne on helppolukuisia, ne on hyvin käytännöllisiä, ettei tarvitse olla suinkaan mikään niin kuin ammattilainenkaan niitä lukeakseen. Vaan tuossa vappu oli tässä muutama viikko sitten, niin siinä vähän vapputunnelmissa pohdiskelin näitä mun 3 ensimmäistä kirjaa ja tuli mieleen, että ne on vähän niin kuin semmoinen, anteeksi nyt tämmöinen ehkä hassu vertaus, mutta vähän niin kuin viinakauppa, että siellä on, näissä kirjoissa löytyy hirveän monennäköisiä juttuja, sieltä jokainen sitten ehkä löytää sen oman asiansa, mitä sitten voi lähteä käytännössä niin kuin soveltamaan ja se on oikeastaan mun toivekin ollut. Mä oon kirjoittanut siellä auki monennäköisiä asioita, mutta tämä työkirja nyt, tämä on nyt tavallaan semmoinen, taas siinä, niin kun tullaan sinne alkoon sisään, niin taas siinä heti niin kuin ensin hyllyssä, mikä on helppo ottaa käteen. Mä perustelen sitä, minkä takia se on tällainen. No, nämä kirjojen kirjoittaminen itsessään kyllä on ollut minulle itsellenikin aikamoinen oppimisprosessi, että oppimisen keinoja on monennäköisiä, niitä noissa kirjoissa niin myös esittelen, mutta kirjan kirjoittaminen, jos mikä, on myös oppimisprosessi. Ja nyt kun näitä on tämmöinen määrä tullut reiluun 2 vuoteen, niin tietysti itselle voisi esittää kysymyksen, että jos nyt rupeisin kirjoittaa näitä kirjoja, niin kirjoittaisinko ne samat kirjat vai eri kirjat, mutta ei mulla siihen oikein niin tarkkaa vastausta, mutta sanotaan nyt niin, että ainakin samaan suuntaan menisi. Tosin mun ensimmäisessä kirjassa sanaparia strateginen oppiminen tarkalleen ottaen ei edes mainittu, ja sitten tässä 3. kirjassa se mainittiin jo kymmeniä kertoja. Joo, eli kirjojen kirjoittaminenkin on oppimisprosessi, ja sen aikana asiat kyllä sitten itsellä mielessä myös niin kuin kiteytyy ja kirkastuu. Mä kerron nyt tästä työkirjasta ihan juuri, mutta todetaan nyt vielä sekin, että niin Jaana tosiaan vähän vinkkasi siihen suuntaan, että toivotaan ja uskon, että tässä lähivuosina löytyy muitakin ihmisiä, jotka on halukkaita kirjoittamaan kirjoja tämän aihepiirin ympäriltä. Ideoitakin meillä jo alustavasti on, mutta
seuraava, minkä nyt mainitsen, voin mainita, koska se on julkinen tieto. Siis syksyllä, syyskuussa, istutaan jälleen julkkareissa. Silloin ilmestyy sellainen kirja, jonka nimi on Tilanneäly. Oikeastaan se on käsikirjoituksena vanhempi kuin yksikään näistä nyt tässä jo mainituista kirjoista, mutta se nyt jotenkin meni luontevasti niin, että se ilmestyy nyt sitten tänä syksynä. Ja kyllä sekin kytkeytyy tänne niin kuin strategiseen oppimiseen. Yksi näitä strategisen oppimisen semmoisia ihan perustyökaluja on tämmöinen, ehkä siitä jonkun sanan sanonkin, tämmöinen työkalu kuin oppimisen talo, jossa niin kuin avataan semmoisia näkökulmia oppimiseen. Ja siellä yksi tämmöinen osaamisen alue on työelämätaidot. Tämä Tilanneäly on tämmöinen työelämätaitojen niin kuin peruskirja. Joo, mutta strateginen oppiminen, jos tästä nyt jonkun, en rupea nyt luennoimaan mitenkään erityisesti strategisesta oppimisesta, mutta todetaan nyt vähän niin kuin lämmittelyn tähän alkuun, että kyllähän oppiminen itsessään on meidän elämän semmoinen aivan perustavaa lauta oleva asia. Joskus jossain koulutuksessa muistan sanoneeni, että sinä päivänä kun me ei enää opita, niin me ollaan todennäköisesti kuolleita, koska se niin kuin tavallaan on meillä mukana meidän elämässä ihan alusta loppuun saakka. Oppiminen tarkoittaa sitä, ja se ei liity pelkästään meihin ihmisiin, mutta se tarkoittaa niin kuin kykyä ratkaista ongelmia, kykyä muuttua, sopeutua, ennakoida elämää eteenpäin. Siihen kaikkeenhan liittyy selkeästi niin kuin oppiminen. Strategisella oppimisella on määritelmä, ja se määritelmä on kutakuinkin seuraava. Strateginen oppiminen on oman tai työyhteisön menestyksen kannalta relevanttia oppimista. Eli relevantti tarkoittaa jotenkin merkityksellistä, tärkeää. Ja tämä menestyssana nyt voi halutessaan korvata jollain muullakin sanalla pärjäämisen kannalta, tulevaisuuden kannalta, millä sen haluaakaan korvata, mutta tällainen se määritelmä on. Strateginen oppiminen ei niin tarkoita sitä, että jotenkin kun meillä on muutenkin tämä elämä niin hirveä ähkyä, niin se ei todellakaan tarkoita sitä, että siitä pitäisi tulla niin kuin vielä ähkympää tästä meidän elämästä. Päinvastoin, että vähemmän voi olla enemmän. Voidaan myös ihan hyvillä mielin karsia elämästämme asioita pois. Strateginen oppiminen on sitä, että pyritään tekemään asioita niin kuin entistä järkevämmin, fiksummin, ei että tehtäisiin entistä enemmän. Ja se strategisen oppimisen mun mielestä semmoinen ihan oleellinen oivallus on se, että strateginen oppiminen tarkoittaa sitä, että me tuodaan sinne oppimisen mahdollisuus ja näkökulma meidän ihan arkiseen työhön. Strateginen oppiminen on pääosin sellaista oppimista, joka tapahtuu siinä meidän arjessa, ei jossain kurssilla luentoa seuraten tai tällä tavalla. Toki strategiseen oppimiseen liittyy hirveän monennäköisiä niin kuin tai tavallaan niin kuin keinoja, oppimisen keinoja. Monipuolisuus kannattaa siinä oppimisessa. No mainitsin jo tuonne, että strateginen oppiminen ei ole, että tehdään enemmän, vaan tehdään järkevämmin. Ja sitten semmoinen hyvä huomata, että jos me oikeasti niin kuin halutaan oppia, niin meidän on hyvä oppia myös ensin vähän hidastamaan. Me tarvitaan aikaa, ei oppiminen tapahdu niin kuin tosta vaan. Me tarvitaan myös aikaa ja hidastamista. Ja tuossa tullaan nyt aika lähelle sitten tätä työkirjan teemaakin. Tämä työkirjahan on oman pohdinnan ja vähän hienommin sanottuna reflektoinnin apuväline. Ja sitä on turha tämmöistä omaa pohdintaa edes käynnistä, jos ei ole aikaa niin kuin silleen. Että on hyvä istahtaa tai missä nyt onkaan, mutta että on semmoista rauhallista aikaa ja voi sitten käydä läpi semmoisia asioita, mitä on vastaan tullut. Tarvitaan siis aikaa, tarvitaan hidastamista. Sen jo tuossa vilautin, että strateginen oppiminen on hyvin monimuotoista. Eli jos kysytään, että mitä ja miten meidän kannattaa oppia, niin näistä kirjoista löytyy siihen sitten työkaluja, joista kahden nimi, en avaa niitä nyt tässä tarkempaa, on Oppimisen talo. Sen verran kuitenkin, että se niin kuin pakottaa meitä vähän miettimään asioita laajemmin kuin vaan sitä meidän perinteistä niin kuin kapeasti määriteltyä niin kuin ammattiosaamista. Ja toinen on sitten tämmöinen kuin oppimisen pelikenttä, joka avaa taas sitä oppimista
tai se vastaa siis kysymykseen, että miten kannattaa oppia. Siellä oppimisen pelikentällä on hyvin monennäköisiä oppimisen keinoja ja niitä järkevällä tavalla yhdistellä, niin voidaan sitten saada hyviä tuloksia siinä oppimisessa aikaan. Joo, mutta niin kuin sanoin, niin tämä työkirja, tässä niitä on. Tämä nyt on niin kuin yksi keino, yksi oppimisen keino. Siinä oppimisen pelikentällä mä oon esimerkinomaisesti siinä niin kuin perusesityksessä, siinä on 18 erilaista oppimisen keinoa ja sieltä yhdestä kulmasta löytyy sitten tämä tämmöinen, missä niin kuin itsekseen pohditaan, reflektoidaan asioita ja sitä kautta myös oivalletaan uusia asioita. Jo tällainen tästä tuli. Noin 150 sivua, mutta kun tämä on työkirja, niin tässä on vähemmän niin kuin valmista tekstiä, vaan enemmän tämä on rakennettu sillä tavalla, että sitten työkirjan käyttäjä tänne kirjoittelee asioita. Mä jotenkin sillä tavalla kiteyttänyt omaa ajattelua, että tämä on nyt tämmöinen niin kuin oman henkilökohtaisen kasvun ja kehittymisen matkaopas. Tämä pitää sisällään nyt niitä keskeisiä työkaluja, mitä noissa muissa kirjoissa on sitten esitelty. Tämä ei edellytä tämän työkirjan käyttö sitä, että olisi lukenut nuo 3 muuta kirjaa. Että täällä kyllä nämä työkalut, mitä täällä käytetään, täällä ei suinkaan kaikkia on niistä, mitä noissa muissa kirjoissa on esitelty, mutta nämä kyllä pitäisi mun mielestä selittää niin kuin itse itsensä, nämä työkalut, mitä täällä on. Semmoinen käyttöohje kaikille, että tämä ei ole suinkaan sellainen, mitä tehtiinkö koulussa työkirjojen kanssa niin, että niitä lähdettiin niin kuin alusta pitää sitten täyttämään ja sitten oli jossain vaiheessa täys se kirja, mutta mä en suosittele sitä, vaan mä suosittelen sitä, että kuka tahansa tämän työkirjan saa käteen, kattelee vähän sitä, siellä on, mä kerron vähän mitä ne pääluvut tuossa, kattelee mikä on semmoista kiinnostavaa kenties ja voi sitten niin kuin aloittaa niistä asioista, jotka tuntuu kaikkein kiinnostavimmilta. Eli tätä ei todellakaan tarvitse eikä kannata täyttää niin kuin sivulta järjestyksessä, vaan käytetään sitä sen oman pohdinnan niin kuin apuvälineenä. Joo, tässä on 4 päälukua tässä työkirjassa. Ja tämä ensimmäinen on nimeltään oman elämän pohdintaa. Siinä voi niin kuin miettiä ihan ylipäätään omaa elämää, vähän sellaista oman elämän tasapainoa. Siellä on semmoinen ihan keskeinen työkalu kuin terveen ihmismielen huone, jonka avulla voi miettiä, että minkä näköisiä minkä näköisillä omilla päätöksillä voi ohjata sitä, että mitä se oman elämän tekemiset ja sisältö on ja ennen kaikkea miten voisi myös osittain niin kuin vähentää semmoista turhaa pähkyä. Tähän oman elämän pohdintaan kuuluu tämmöinen esimerkiksi tämmöinen, että lähdetään miettimään omia arvoja, asenteita, kokemuksia, suhteita, verkostoja ja katsotaan, että mitä on oikeastaan se tämmöinen puuanalogia tässä, että mikä on se tämmöinen niin kuin oppimisen, osaamisen puu, joka luo sen perustan sille, mitä me oikeasti osataan. Ja sitten kun sitä rupeaa yhdistämään vaikka meidän omiin haaveisiin, niin voi sitten ruveta niin kuin pohtimaan sitä omaa elämää, että hei, että mihin suuntaan mä oikein haluan mennä ja mikä on realistista ja mitä mun kannattaa tehdä ja tällä tavalla. Että tämä oman elämän pohdinta nyt ei ole niin kuin, kun mä näen sillä tavalla, että elämä on sellainen kokonaisuus, että meillä on työ ja meillä on niin kuin perheet ja ystävät ja sukulaiset, kaikki, mutta tämä kaikki muodostaa niin kuin kokonaisuuden, niin mun mielestä ei ole niin kuin suositeltavaa yrittää niin kuin palastella elämää liikaa, millä en siis todellakaan tarkoita sitä, etteikö meidän pidä kiinni siitä, että me emme tee liikaa töitä, että meillä on niin kuin kuitenkin työajat ja tällä tavalla, mutta jos tulee sellainen niin kuin kovin ristiriitainen tilanne sen oman elämän ja työn välillä, niin eihän se hyvä sekään tilanne ole. Sitten tässä on toinen luku, se on nimeltään strateginen oppiminen, eli siellä on sitten siellä on aika paljonkin työkaluja, joiden avulla voi sitten ruveta miettimään niitä
omia tavoitteita ja osaamisia ja siellä tulee vastaan jo tuossa hieman aiemmin mainitut oppimisen talot ja pelikentät ja tällä. Ja tämä osa 2 tästä, niin se kyllä sitten hyvin niin kuin komppaa sitä, mitä näissä mun muissa kirjoissa on sitten esitelty. Kaikkea ei tarvitse käyttää, mutta käyttää niitä, mitkä tuntuu niin kuin kiinnostavimmilta. No joo, sitten tässä on vielä 3. ja 4. osa. Tämä osa 3 on yksinkertaisesti oppimispäiväkirja. Se on tehty sillä, että ihan niin kuin kronologisesti laittaa sinne päivämäärään ja mitä oivalluksia sitten tulee vastaan ja sitten voi pohtia sitä, että miten sitä oivallusta kenties sitten hyödyntää tai jakaa. Tässä on paljon tilaa tälle 3. osiolle. Ja sitten 4. osio on sitten tavallaan niin kuin vielä vapaampi, eli siinä on sitten ihan oikeasti niin kuin tämmöisiä tyhjiä sivuja, mihin voi sitten kirjailla semmoisia asioita, mitä matkan varrella tulee ylipäätään vastaan, vaikka omia ajatuksia tai sitaatteja, jotka on jotenkin merkityksellisiä itselle, voi kirjailla tänne sitten ylös. Tuossa me otettiin tämän työkirjan suhteen ikään kuin varaslähtö tässä viime viikolla. Mä voin näyttää, että mistä oli kysymys, mutta siellä niin, kysyttiin, että nyt kun on tämä työkirja, niin mitäs nyt sitten, ensinnäkin todettiin tämmöinen niin kuin voimakkaasti kasvava yritys nuorta väkeä, niin totesivat kyllä, että onpas hyvä, että on ihan tämmöinen perinteinen työkirja, kun me ollaan niin täynnä digitalisaatio, niin tämä niin oikeasti auttaa myös sitten pysähtymään asioiden äärellä. Mutta semmoinen ihan hyvä kysymys tuli, että kun monilla meistä saattaa olla jotain semmoisia päivittäisiä muistiinpanovälineitä, joku tekee sen tietokoneella, joku tekee puhelimella, mutta sitten osalla meistä on ihan iästä riippumatta tämmöisiä omia muistikirjoja, että no onko tämä nyt sitten se, mikä korvaa sen muistikirjan? No en suosittelisi niin kuin sitä. Se, että meillä on niin kuin siinä kun me tehdään töitä, niin pistellään asioita muistiin, se on ihan suositeltava. Ja tämä työkirja on enemmän semmoinen, että tämän ääreen on sitten hyvä välillä hieman pysähtyä ja jäädä ajan kanssa pohtimaan asioita. Mä toivon, että tämä työkirja on sellainen, joka sitten kulkee käyttäjänsä mukana niin kuin vähän pidempään. Ei tuo ihan heti hetkessä täyty. Että en nyt itsekään tiedä, että onko se sitten vuosi vai 2 vai vieläkin pidempi aika, mitä tämä voisi kulkea siinä mukana. Sitten kun se on niin täynnä, että ei enää sinne mahdu mitään, niin sittenhän voi ottaa niin kuin toisen työkirjan käyttöön. Taustalla on totta kai niin kuin se ajatus, että tämmöinen aina silloin tällöin asioiden pohdinta, hiljentyminen, niin se tekee meille kaikille hyvää. Kun mä viittasin tuohon viime viikolla ikään kuin varaslähtöön, niin mä voin senkin näyttää tässä. Huomaatte, tässä on tämä kirjakaupasta ostettava työkirja ja tämä tässä on sisällöltä ihan identtinen työkirja, mutta tämä on tehty nyt meidän asiakasyrityksen niin kuin omalla visuaalisella ilmeellä ja kannella. Ja tässä kyseisessä tapauksessa siis yrityksen nimi on Emu Growth Partners, semmoinen taloushallintoalaa uudistava, voimakkaasti kasvava yritys, ovat selvästi niin kuin edelläkävijöitä. Ja siellä yritys päätti, että tämä työkirja jaetaan kaikille emulaisille niin kuin henkilökohtaisena kappaleena. Ja näin mä oikeasti myös, siis totta kai jos kaikilla on työkirja, niin sitten niitä kirjojakin menee kaupaksi, mutta se on niin oikeastikin ihan hyödyllistä tässä tapauksessa, että tämä olisi just sellainen, että jos tämä on koko tiimillä tai työyhteisöllä tämä työkirja käytössä, niin siitä on niin kuin hyötyä jokaiselle tietysti siinä omassa henkilökohtaisessa elämässään, uskallan näin väittää, mutta sitten silloin hyötyy myös sille koko työyhteisölle, koska täällä tulee nämä tietyllä hyvin käytännönläheisellä konkreettisella tavalla nämä niin kuin strategisen oppimisen tietyt työkalut tutuksi, niin silloin yritys pystyy myös, ja tämä organisaatio oli mikä tahansa, niin kehittämään niin kuin itselleen semmoista yhteistä kieltä ja ymmärrystä näiden asioiden ääreltä.
Eli mä oon tehnyt tämän työkirjan ajatuksena, että tämä olisi niin kuin kaikille, lainausmerkissä kaikille sopiva. Kaikille semmoisille, jotka on kiinnostuneita sen oman elämän suunnasta, oman elämän pohtimisesta, ihan niin kuin yksityisenä ihmisenä, mutta myös niin kuin ammatillisesti. Ja niin kuin tuossa nyt varmaan ajatus kävi selväksi, että jos nyt joku haluaa saada näitäkin koko porukalle ottaa vaikka sen 100 kappaletta, mutta me pystytään näitä myös sitten tarvittaessa räätälöimään sitten eri organisaatioiden tarpeisiin.